sanoa, että teen managerin kanssa tällä. Joo. Mikä tää on? Kuinka hyvin tunnemme toisemme? Joku tämmönen. Ja meillä on meidän manageri taas paikalla. Manageri on paikalla. Mut siis, mitä me tänään tehdään, niin meillä on tosiaan molemmilla 5 kysymystä toisillemme. Niin, ja sitten aina kun menee se kysymys väärin, mitä me ollaan kysytty, niin meillä on tämmönen tuikkukippo. Tää oli just sopivan kokoinen tähän, niin täällä on kaikkea tämmösiä lappuja, missä sit lukee kaikkea niinku... Niin meillä on tämmönen herkkutarjotin täällä. Täällä täytyy chili, valkosipuli, tabaskoa, sipuli, etanoit, sitruunamehua ja etikkaa. Että sitten täältä vaan rangaistusta sit, jos menee väärin, koska no siis me pitäis tuntea toisemme ihan läpikotasin, koska... Ja sit meillä on vielä vuoden vuoksi oksennusäämpäri. Niin, koska emme kuitenkaan osata vastata mihinkään oikein. Niin. Mutta aloitetaan. Ensimmäinen kysymys. Mitä kokoa käytän sukissa? Onks tää semmonen niinku koko viiva koko vai onks tää niinku ihan no semmonen... 1 koko. Niin. Mulla on eri sukkien toi koko kuin kengissä. 3-7. Sama on arvotettu toisen kerran. No onko se arvo 2 kertaa? 3-6. Joo. Mikä on mun toinen nimi? Mä en ois ikinä kuullut sun toista nimeä. Etkö mukaan? Onko se joku ihan semmonen perus? Perus on, joo. Voi kyllä. Sara? Ei. Oi vittu, tää menee ihan päin vittua. Tuleeko vielä toinen? Katariina? Ei. Se on Emilia. Tiedät sä edes mun toista nimeä? En. Sekin on Emilia. Onko? On. Noniin. Mä vitun paskan. Kiva, jos sä saat sen etana sieltä. Sipuli. No se ei Tää ei oo niin paha. Ei ookaan, ei oo paha. Okay. Sipulia. Paljon mun tää syöttää? No haukkaat Siitä vaan. Ääntä kohti. Puolet ainakin tosta. Mäkin söin silloin puolet tosta. Mä pakotin vielä sun syömään. Niin, pakotit. Onko hyvää? Mä en nyt pysty sanomaan ihan niin paljon sipulia. Sitten tulee semmonen jälkipotku. Ja sit nenä rupee polttaa, niin se on sikana, kun syö sipulia raakana. Jos mä juon kahvia, kuinka monta sokeripalaa mä pistän sinne? Mä en sitten yleensä kun käyttää vielä niitä paloja. Mä käytän, jos ei oo niinku... Siis laitatko sä pelkästään sen kahvin vai otatko sä niinku suuhun kanssa silleen kun vanhat ihmiset juo? Ei, mä laitan vaan sinne kahviin. Kahviin? 3. 2. Monta sitten? 4. Mä en tiennyt, että muistin kun sä vittu lappasit niitä kerran niitä vittu sitä sokeria, mä sanoin, mitä vittua. No sä kaadot pussista tälleen ja huoleet syrjäkelee. Mitä vittua? Sitruunamehu. No joo vittu, ehkä noista kaikista iisein. Niin ei tää on ihan kippis. Missä koulussa mä olin ala-asteella? Tölö. Ei kun niin, mikä vittu tölö, kun tää... Mikä tää on? Mikä vittu se on? Talsoilla. Joo. Yes. Kaikkea sä yhden tiestä niin. Kokeilu kautta harrastanut. Onks niitä niinku montakin? Haluatko sä niinku siinä edes auttaa? Mä voin sanoa, että niitä on 4. Monta mun saa mennä väärin? 2. 2. Joo. Mun ripulia jännittää. Jalkapallo. En mäkään tiedä. Tanssi. Kyllä mä oon sanonut. Haluatko mä luettelen täältä? Ei kun mulla on vielä... Ei, Jos mä saan 2 oikein, nyt vielä 2 vikaa oikein, niin mä ringette. No mitä sä sit oot harrastanut? Joku kung fu ja... Mitä? Sanoks mä? Joo. Kuorokuvis, lentopallo ja koripallo. Siitä.
Jos täällä on etikka, mä peikkä, vois itketä ne etarat niin paljon kuin etikka. Muakin itkettää ehkä se etikka. Niin. Chili. Okei. Molemmat pitää syödä tästä. Sitten puolet. No ei ehkä, sanotaan jättää ehkä tohon asti. Koska niitä siemeniä alkaa olla vasta siinä kohtaa. Onko se edes tulista? Ei. Mä en tiedä sitten, eikö mä tullut siemeniä rakkaan. Tää vittua! Vitun sekopää. Eikö sä oo tuntoa vittu sun suussas? Ei kohta enää. Oh my god, niin tuli se potkaisu ihan äsken, kun mä... Kiitos. Vesi pahenta. Pitää syödä maitoa tai piimää. Mun lempijuoma. Ei ole siis mikään alkoholillinen, koska mulla on edelleenkin alaikäisiä, niin me ei voida juoda alkoholia. Eikä mulla juotu alkoholia. Pepsi Maxi. Megis. Koska sä oot nähnyt, että mulla on megistölkki. En mä tiedä. Ei, mä en se tiedä. tiedätkö se varjelma vissy? Muistatko kun me kesällä aina ajeltiin? Ja sit sitä kerran ollut siellä S-Markissa ja mä suutuin ja mä astin sitä jotain vitun kurkkuvissyä. Muistatko kun mä menin sit Urikselle? Eiks Ansu ollut silloin? Mun mielestä Oona oli sun kylissä. Niin. Saanko mä nostaa Ansulle? Ei vittu. Saaks niin nostaa sulle? Joo. Onko niin vitun hyvä, että Mä Ansu vittu vihaa sen loppuelämä. Mä sanoin, jos sieltä tulee vittu etikka tai etana, mä vittu hirvetään sut. Mikä se on? Etänä. Sun pakko syödä tätä kokonaan. No helpoin sun on laittaa se kokonaan suuhun. Niin laita se kokonaan suuhun. Mä en tiedä Vittu näkyyks tässä. Apua. Se on tuo vitun iso. Hyi vittu. Idota. Tää näyttää vittu. Et sit oksena mun käsille. Edät se haarukan sit pois ja pidät tätä itekin. Puraset sitä ainakin. Mä en ikinä Vois mä tee syödä. Pitäis sitä pitää pestä tai jotain? No vittu, yritän. Sä ehkä tiedätte. Lempipiparuokapaikka. No mistä mä en tiedä, kun se joka viikko tänne silleen, että... No, Hei, jos tää on se mitä mä luulen, niin vittu. Mietipä mitä Ansu vittu puhuu aina, mistä se puhuu aina. no niin. Koska voihan se olla jostain Mustikaupunissa, mutta onko se Hese? Mm-mm. Tää on sitten Mäkkäri. Burger King. Vittu. Mä oon ihan vittu McDonald'sia. Toivottavasti sieltä... Valkosipuli. Voi vittu mun... Valkosipulin kynsi. Oh my god! Apua. Ai Mitä mä oon harrastanut? voimistelua. Joo. Monta niitä on? 2. Ratsastus. Ei. Okei. Okay. Jalkapallo. Tanssi. Vittu, Sä pitäis nostaa sulle. Mä oon syönyt kaikkea paskaa vittu. Ei ole kuin muutama enää. Mä toivon niin, että sä saat vitun tapas. Mä toivon, että mä saan vittu mieluummin tuon chilin kun Mikä se oli? tuon vitun etika. Onko se vittu etikka? Ei vittu! Mun sydän pumppaa. Nielit sä? Niele nyt vittu. Niele! Mä en edes tiedä.
Tiedätkö, mä aloin seurustelemaan? Ai, seurusteletteko te? Mm. Joo, okei. Okei. Eli milloin me alettiin seurustelemaan? Virallisesti. Pitäis mun sanoa päivä vai kauan siitä on? No, mulla on tässä päivämäärätkö se niinku... Okei, ota mä lasken. Et se on periaatteessa ihan sama, sanoiko sä kuinka monta päivää vai onko se päivämäärä? 4.1. Ei. Voiko sä vinkkaa mulle, onko se niinku kaukana vai lähellä? No, sillä aika lähellä. 6.1. Mm. Oli vai? Joo. Hei, mikä oli mun ensimmäinen hiusväri, kun mä värjäsin mun hiuksia? Millä värillä mä värjäsin ne? Niin koko pään. Koko pää. Ei semmosia, tietsä, semmosia latvaväriäksiä, vaan koko. Jos neljäkään ei tiennyt tätä. Mm. Tai muistanut ainakaan. Pinkki. Joo. Mitä vittua? Oikeesti? Palaa oikein. Eli sä sait 2 oikein. Ja mä Joo. sain Mulla on 2. taas 2. 2. Musta olette molemmat siellä niinku saman verran. Eli me ollaan tasoissa. Molemmilla on 2-2. Kyllä, eli tunnemme toisemme aika... No päätelkää itse. Ja Maahan sattuu. se mitä mä halusin sanoa vielä tähän, niin me nyt pyritään siihen, että me laitetaan joka viikko video. Mm. Että se sunnuntai on ollut aina se päivä, milloin me laitetaan. Mä en tiedä, koska tää tulee, mutta pyritään laittamaan joka viikko videoja. Ja aina se ei onnistu niinku, tiettyjen aikataulutusten ja tällaisten takia, mutta ei kai muuta. Niin. Hei hei! Moi moi! Oh my god, tää on vitu hirveellä.